Oskarin arki. Terve vuo. Tänne näin. Tän vähän kokeilla tuota pinnoin pieltä. Poltella ei ole vieläkään niitä pulttia tullut. Pesin tuota työntelemään tuosta noita visvoja pois. Mutta rupeaa vähän, jotta olisi niinku lämpis keli. Kei lämpi. Meni vähän lämpimmän tänään. Viime yönä oli taas 45 000 astetta pakkasta. Niin meni vähän lämpimmän. Takaa pakituinen pakkani. Päiväisellä ennen on, mutta yöllä alaa vielä on. Night. Oskarin arki. Nyt ei varmaan tarvitse vähän lämpis, niin ei tarvitse pakko syöttää. Tosiaankin 100 000 astetta on taas pakko. Yöllä. Oskarin arki. Oskarin arki. Joo. Käyvät tulla pinoilla hetki, antoi lämmitä. Että.
Askarin arki! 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 Askarin arki!